Avuksin työkalenterin avulla ohjaat työntekijöiden työpäivää sekä töitä. Voit luoda omia käyttäjäryhmiä painamalla plussapainiketta, täyttämällä tiedot ja kun käyttäjäryhmät on luotu, voit klikata ryhmän kalenteria. Kalenteri toimii niin, että kun järjestelmään luodaan uusi työ, niin mikäli työllä on jo asetettu työntekijä sekä suunniteltu aloitusaika, tulee työ kalenteriin automaattisesti. Muussa tapauksessa työt näkyvät tässä vasemmalla suunnittelemat osiossa, jossa niitä sitten täytyy raahata oikealle henkilöille oikeaan aikaan, esimerkiksi näin. Kalenterin voi myös merkata muita tapahtumia painamalla muut tapahtumat palkkia alhaalla vasemmalla. Ja tämä tapahtuu näin, että jos siirretään yksittäiselle henkilölle, tämä voidaan raahata vaikka tänne, kirjoittaa perustiedot, mikä homma on kyseessä, kuten esimerkiksi tässä keltaisella hammaslääkäri, niin voidaan se tehdä raahaamalla, ja mikäli halutaan sitten valita kaikki kerralla, niin voidaan painaa tätä muun tapahtuman painiketta, jolloin se sitten merkkaa kaikki tämän kalenteriryhmässä olevat henkilöt ja saa sen saman tiedon sitten kaikkien kalenteriin. Kalenteria voidaan käyttää päivänäkymässä sekä sitten myös viikkonäkymässä. Ja tätä kalenteria pystyy myös kääntämään sillä, että otsikkokentät vaihtavat puolta ja silloin se näyttäisi tältä.